Vesa, vad är ditt jobb? Vad jobbar du med? Eli minä olen LFF:n ulkolähetyksen toiminnanjohtaja ja mun tehtävä on koordinoida koko LFF:n ulkolähetystyö, joka käsittää tänään Venäjän työ 3 eri alueella, eli Siberia, Jaama tai Länsi-Inkeri ja Karelia. Ja sitten nyt meillä on alkanut 2 vuotta sitten Albanian työ, joka kuuluu tällä hetkellä myös siihen koordinointiin. Ja tämän lisäksi sitten Suomessa lähetyskoulutus, eli minä koulutan uudet lähetystyön tekijät, nuoret varsinkin, jotka lähtee lähetystyöhön ensimmäistä kertaa, niin heille tämmöinen raamatun opetus, kristinopin opetus ja sitten vähän lähetyksen historiaa ja kirkkohistoriaa, joka on tarpeellista tietää. Ja varsinkin tässä Albanian työssä niin nyt pitää opettaa myös muslimikuskosta, että tiedetään niin perustapoja, että mitä pitää muistaa, kun ollaan näissä maissa. Ja. No, Ryssland är ju liksom nära Finland, så man kan på något sätt förstå att mission till Ryssland. Ja. Men Albanien, varför Albanien? Ja, varför inte? Miksi ei? Miksi ei? No se alkoi itse asiassa sillä tavalla, että Talosen Jouko ensiksi käänsi tänne aika paljon kirjallisuutta, siis hengellistä tämmöistä raamattuopetuskirjallisuutta, ihan semmoista perusopetuskirjallisuutta, jota käännettiin englanninkielisestä kirjallisuudesta albaniaksi. Hän teki monta vuotta tätä, mutta sitten sanoi, että hän nyt haluaisi antaa tämän, kysyä jos LFF voisi ottaa tämän työn vastuulle. Ja sitten esitin asian LFFn styrelselle 2 vuotta sitten, ja styrelse sanoi, että kyllä he kokee ja katsoo, että Jumala on aloittanut tämmöisen työn Albaniassa Joukon kautta, niin sitä on nyt hyvä sitten jatkaa. Ja tällä lailla se tuli, että täällä jo yksi teki työtä, oli kontaktit valmiina, niin se oli aika helppo sitten tulla ja aloittaa. Mutta kyllä organisointi on kyllä mennyt paljon aikaa ja paljon vaivaa. Se on, kun on täytynyt organisoida ihan nollasta käytännössä koko työ, niin se on ollut aika työlästä nyt nämä 2 vuotta. Ibland dyker namnet Phyllis Foundation upp. Vad är Phyllis Foundation? Phyllis on Albaniassa ja albanialainen säätiö, joka on luotu tämmöiseksi organisatoriseksi perustaksi niin, että me voidaan tehdä täällä lähetystyötä. Koska Albaniassa ei saa tehdä työtä, jos ei ole organisaatiota, joka on hyväksytty Albanian oikeudessa. Eli meidät on ihan oikeudessa hyväksytty, meidän ohjelma ollaan käyty siellä läpi ja hyväksytty. Ja samalla se antaa meille tietyn turvallisuuden, että me ollaan avoimesti kerrottu, mitä me tehdään, mikä on meidän päämäärä ja meille on annettu se lupa. Eli Phyllis on tämmöinen organisaatio Albaniassa, Albanian lain alainen, että sillä ei ole tekemistä suoraan Suomen kanssa oikeastaan ollenkaan. Se on täysin albanialainen järjestö. Mutta tällä hetkellä jäseninä sen hallituksessa on suomalaisia LFF:n jäseniä. Vad för slags verksamhet har Phyllis Foundation i Albanien idag? No tänä päivänä me tehdään tämmöisiä lähetysmatkoja. Nyt tämä nuorten kanssa, opiskelijoiden kanssa tehty lähetysmatka on ensimmäinen. Tämä on tämmöinen pioneerivaihe nyt täällä Albaniassa. Eli kaikki mitä tehdään tavallaan ensimmäistä kertaa ja tietysti tehdään myös
virheitä, koska ei niin hyvin vielä tunneta kaikkia asioita ja maantapoja ja muuta. Mutta seuraavina tulevina vuosina osataan sitten jotakin tehdä uudella tavalla. Mutta nyt on tarkoitus, jos Jumala suo, että joka kesä olisi tämmöinen 2 viikon nuorten opiskelijoiden lähetysmatka tänne ja aina olisi mukana sitten myös saarnaajia. Mutta sitten talvisaikaan tietysti minä käyn täällä todennäköisesti lähes joka kuukausi pitämässä Jumalan palveluksia. Tänne on nyt juuri perustettu albanialainen luterilainen seurakunta, jonka puitteissa sitten toimitaan ihan perus tavallisena seurakuntana, ja sen työssä ja sen avustamisessa niin käyn varmasti tulevan vuoden aika usein täällä. Ja toivottavasti saa sitten meidän saarnaajia mukaan. On aina mukavampi mennä kaksittain, niin kuin Herrammekin lähetti aina kaksittain eteenpäin. Siihen liittyy sitten myös tämmöisiä opetusseminaareja, että Jumalan palvelusten lisäksi tämmöistä seuratyyppistä toimintaa, jossa Raamattua opetetaan ihan niin kuin yksityiskohtaisesti ja kristinoppia käydään läpi ja katekismuskoulua, kastekoulua, tämmöistä. No, om man vill understöd det här missionsarbetet som i LFF eller liksom i den här församlingen i Österbotten eller var som helst. Vad kan man göra för att understödja? No, rukous on aina tärkeä. Että kyllä me on koettu se että kun työllä on esirukoilijoita, niin on helppo lähteä tänne, vaikka täällä on, voisi ajatella, että vaikeat olot, kun on niin paljon islamin uskoisia, että rukoustuki on aina tärkeä. Mutta sitten taloudellinen apu on myös tärkeä, ja LFF:n styrelse on perustanut Albanian työtä varten ihan tämmöisen oman viitenumeron, jota käyttämällä sitten se tuki tulee suoraan tähän Albanian työlle. Ja LFF styrelse sitä rahaa sitten valvoo tai on sitä hallinnoi niin, että se käytetään siihen Albanian lähetystyöhön. Niin, ja sitten tähän Albanian varojen keruseen, niin Vaasan opiskelijat keksi ihan itse tosi hyvän jutun. Se oli joku tämmöinen työpäiväkeräys, mutta tosi hieno juttu.